Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon taas täällä Ladyn ja Daisyn parissa. Tänään ratsastetaan Daisy, koska sit viedään hepat Laitsalle. Alkaa kesäloma hepoleilla. Se on kiva juttu. Joo. Tässä nyt niin on nää niitten tyhjät ruoka-astiat. Niinku näkyy niin tyhjää on. Niin vien nää pois. Apua. Tuohon vaikka. Ja sitten mä laitoin äsken hepoille uudet juomat. Niin saapi nyt sitten juoda niitä. Ja siis tosiaan molemmilla ponilla on päiväheinät ja sitten joo. Noin. Niin, ratsastetaan tänään Depainen söpis. Ja siis Ladyllä emme nyt ei siis tänään ratsasteta sitä, koska Ladyllä on nyt siis selässä, se on niinku, sen selkä on jumissa, sille tulee hieroja tänään. Niin, joo. Ja siis tosiaan Ladylle tulee myöskin tähän suulle eläinlääkäri. Tähän on nyt tullut tämä taas uudestaan. Ei ole kovin kiva juttu. Mutta siis sen takia ei tänään ratsasteta Ladyä, vaan pelkkä Daisy. Niin laitetaanpa vaikka eka nyt Daisylle päitset päähän. Tästä. Noin. Ja siis, jos ette tiennyt, niin tässä on siis tämmönen, missä voi lukea hepon nimi. Niin mä oon kertonut tohon, että Daisy ja Hyy, jossa on hämähäkki. Lähtikö se? Kai se häippäs siitä. Niin otetaan tämä nyt kiinni. Tohon noin. Sepepony. Ja siis harjoitaan ihan kunnolla. Hepolit, tai hepoli. Eli mä siis harjoitan eka nyt tällä Magic Brushilla, koska Daisy on vissiin vähän piehtonut, kun se on vähän kurainen. Esimerkiksi tossa näkyy kurainen ja tällä nyt se ei oo mitenkään maailman puhtain, niin harjoitan tällä, niin tällä lähtee kura pois. Niin kuin tossakin niinku, se on vissiin piehtonut. Mutta lähtee hyvin tällä nää. Ja siis mä oon tilattu nyt Ladylle, eikö siis Daisylle suitset ja sataa aivan ihanaa oikeesti. Niin sitten pitäisi sitten tulla nyt tässä. Sataa pitäisi tulla lähipäivinä ja sitten suitset tulee sitten nyt tässä jossakin vaiheessa. En tiedä, että milloin. Apua. Harja meinaa tippua. Niin harjataan tää niinku selkä ja sitten toi säkä tällä harjalla hyvin. Noin. Ja sitten otetaan pölyharja. Apua. Tässä. Aivan ihana Daisy. Tää on siis tosi hyvä pölyharja. Tällainen. Näitä saa ainakin puilosta. Maailmassa nyt on puilosta. Harjalla on nyt koko poni tällä harjalla. Hyvin varsinkin jalat ja kainalot, koska ei haluta mitään hiekkaa jäävän sinne tai mitään. Niin harjalla on nää nyt tästä hyvin. Ja mä nyt en harjaa mitenkään niinku silleen tosi tarkasti esimerkiksi niinku nyt niinku selkää, koska me harjoittiin tuolla Magic Brushilla ja sillä lähti enimmät kaikki niin tälleen perus. Otetaan vaan tästä ja sitten vielä tää jalka. En muista niinku tätä, otetaan vielä tää noin. Sitten otetaan riimu kaulalle.
Noin, kaulalla on. Ja sitten saadaan päänharjalla. Tietenkin. Tänään ei siis mä en varmaan kuvaa, kun hieroja tulee leidille, koska mä haluan kuitenkin niinku siitä itsekin oppia niinku niitä kaikkea. Et miten kannattaa hieroa, että kaikki selkähivut lähtee ja tälleen muutenkin. Mä haluan olla siinä niinku kokonaan mukana leidin kanssa, koska leidillä siis se on kuitenkin leidillä niinku semmonen. Leidillä ei ole paljon käynyt mikään tommonen, eikä se ole paljon niinku uusia ihmisiä nähnyt. Niin mä haluan olla tuossa niinku leidin kanssa siellä kokonaan mukana, että mä en niinku kuvaile siinä sun muuta tämmöstä. Niin tää nyt on tämmönen Daisin ratsastusvideo. Joo. Katsotaan, että onko vielä kaduissa mitään. Ei oo vissiin mitään siellä. Mä siis aina taputan, kun mä oon nostanut jalan. Joo, ei oo sielläkään mitään. Koska esimerkiksi Daisy on vähän tämmönen, että se on vähän silleen, että nostanko minä tämän kavion vai en, niin se olisi hyvä, että se on hyvä, että mä taputan aina, kun se tietää, että hei, nyt kuitenkin. Niin, otetaan vielä tämä. Näkyykö mitään? Ei oo mitään. Joo. Ei ollut kaviossa mitään. Tosiaankin tänään mä menen varmaan yli satuluvalla, koska se tulee jo tosiaan kaviolla. Niin mä en vielä voi satulla mennä. Tai mä menen ehkä tänään niinku tällä satulalla ehkä sittenkin. Tai siis niinku tuolla, missä meillä on jalkalit ja vielä tällaiset niinku, se on niinku vähän niinku meidän nyt tällä hetkellä satulla. Niin, otetaan ehkä nyt rivun takas normaalisti päähän. Noin. Tuohon kiinni. Noin. Haetaan nyt se satula tai mikä nyt ikinä onkaan, niin on nyt siis selässä. Otetaan satula vielä kiinni. Soitaan puolta valmiiksi kiinni. Ja nuo jalkkarit on siis mulle sopivat. Mä menen tänään esteitä tällä puolella. Niin, joo. Mä nyt laitan kiinni, koska mä en voi kuvata, kun mä laitan kiinni. Mä sain tää sittenkin kuvaa tähän niin, mä laitan nyt siis satulatyön. Ja siis mulla on mun uudet rajoitushoidot, ne on ihan sikahyvät. Nää on Hortsen tämmöset tummansiniset ratsastuslegginsit. Ja ne on siis tosi hyvät ja näissä on tosi hyvä pito. Niin nää on tosi hyvät ollut. Tai en mä kyllä näitä vielä ihan testannut, mutta mä oon testannut näitä Daisilla ja leidillä ja nämä on niinku tosi hyvät. Ja nämä on pitänyt tosi paljon. Mut siis mä en oo vielä ehtinyt ratsastaa oikein näillä, mutta mä veikkaan, että nämä on tosi hyvät, koska mä en oo muidenkin suosittelemaan näitä uusia. Oottakaa hetki. Niin, nää on hyvät. Ja siis näissä on tosi hyvä pito niin kuin tässä. Nää joukkarit on niin valmiiksi kyllä. Ei kyllä varmaan itse asiassa oo. Joo, mun pitää vähän pidentää näitä jalkkareita. Okei, ehkä vähän otetaan noin päin. Nyt mä oon sen tuolta toiselta puolta toi on hyvä. Tältä puolta ei. Mä säädän ja nähdään sitten. Jalkkarit säädetty ja nyt laitan vielä suitset. Noin. Avataan nämä mun niputukset täältä. Tuosta. Auki. Joo, tämä. Tuosta. Auki. Näin. Ohjat kaulalle. Daisy on tosi kiva suitsalaudassa. Mut siis se ottaa aika helposti kuoret suhja tälleen, mut nytten mä ajattelin, että ne kuolemet saattaa olla siis liian isot, niin se mun, mä siis liasin suitset kerroin ehkä jo, mut siis ne suitset ja ne saattaa olla, ne kuolemet saattaa olla liian isot. Mun pitää hakea vielä toista, siis koska joo,
Niin se ei mitään kamalan isoja kolmia siis ota helposti suuhun. Niin. Se on semmoinen kuulema. Aika isokin, mutta no. Mä ajattelin, että mä menen tänään ilman tätä turpahihnoa. Tai turpareimiä, miten tää sanotaan. Niin joo. Sit voi saada tää pois kaululta. Noin. Tonne. Houni sitten on vissin juonut hyvin. Joo. Lähdetäänkö me sitten kentälle? Mä menen siis tänään kentälle. Mä en mene tänään maneesiin, mutta on tosi ihana ja aurinkoinen sää. Mä nyt siis tosiaan tautin Daisyn tähän kentälle. Tässä on ihana aurinkoista. Niin. Näin. Mä nyt siis ratsastan Daisyn tässä kentällä. Ja mä menen siis esteitä, koska joo. Lähdettiin jo kävelemään. Ja älkää välttämättä, jos kuuluu jotain lapsen huutoja, koska mun pikkusiskon kaveri kai jotain huutaa tuolla tai jotain. Niin. Ne lekkii keppareilla. Niin, mä vaan tässä nyt käppäilen. Joo. Söpöponi. Daisy tykkää välillä ilman turpahihnoa. Mut siis niissä oikeisuudessa sit mä en aja tästä turpahihnoa pois, koska... Joo, mut siis oikeesti ne on niin ihanat, oikeesti niissä on niin söpö otsapäätä. Niissä on sama otsapäätä kuin Daisyllä, mut vaan eri värinen. Siis niinku oikealla Daisyllä. Daisy on ihana. Mä nyt en kauheasti kuvaa, kun me menen näitä alkukäyntöjä, niin näet kun me ravaan. Älkää välittäkö, jos tää vaikka näkyy jotenkin huonosti tai jotain, koska mä nyt siis ravaan. Ja mä siis menen tänään koko tän niinku läsestyksen täältä sellaista käsin kuvaan, että mä en kuvaa tuolta maasta käsin. Mut siis nämä housut on tosi hyvät ja niinku näkyy, näissä on tosi hyvät kumit. Mut siis mä oon vähän hitsetytystä. Mut siis kyllä me tästä selvitään. Mut siis Luken satulasta on tullut mun tosi reikä niinku tähän. Ja sen takia mä siis ostin uudet ratsatushousut. Niin, toivottavasti tää nyt ei tee tähän reikään, koska oikeesti ne on ihan upoudet. Mä en ole käyttänyt niitä vielä kertaakaan. Mut nää on kyllä parempi laatuisetkin kuin ne toiset. Ne toiset ei ollut edes Horsen, ja Horse on siis mun lempimerkki. Ja Horsella on sekä hyviä ratsastushousuja mun mielestä. Mun parhaalla kaverillakin on Horsen ratsatushousut ja niissä on tosi hyvä pito. Vaikka onhan niissä mun vanhoisikin tosi hyvä pito, mutta ne ei oo niin tosi kivat kuin nää. Niin, ravia. Laukkaa. Brrr. Ja mä nyt en siis mene ravissa esteitä, vaan mä ekan teen alkulaukat ja tällaiset, niin sitten mä alan tulee noita esteitä. Nyt aletaan tulla esteitä. Este! Hyvä! Hyvä! Joo, alkaa välttäkö, jos toi kuuluu mun pikkusiskon ja sen kaverin höljet tuolta. Este! Hyvä! Ja mä siis yleensä sanon Daisylle, että este. Ennen kuin mä menen esteen. Okei. Okay. Mä kuvaan nyt 0,5 kameralla tästä. Apua, nää ohjat on nyt vähän huonosti. Kiva, mun raippa tippui tonne. Ja älkää välittäkö, kun noi oikeesti huutaa. Siis niinku, noi huutaa, mutta älkää välittäkö. Lakka. Näin. Este. Hyvä. Este. Apua. Mä tipuin äsken kaulalle, että tosi kivat. Vitsi, kun noi oikeesti huutaa. Niinku, ei vois välillä olla puhua niinku normaalisti. Aina pitää huutaa. Lokka. Este. Mä siis laitan käden tähän. Kun mä myötään, että en ota hadesta kiinni tai mitään, mä laitan vaan käden tohon eteen. Kun mä myötään. Niin, joo.
Mä laitan vaan käden tohon eteen kun myötään, niin älkää välittäkö kun mä teen tälleen. Loka! Daisy! Hyvä! Este! Hyvä! Este! Hyvä! Me tullaan siksi rataa. Este! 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 Hyvä! Brrr. Mä tuun nyt siis ravia. Ja tää varmaan tärisee ihan kamalasti tää kamera, mutta älkää välittäkö. Mä siis tuun nyt jo loppuraveja, koska... Tai siis en itse asiassa vielä loppuraveja. Mä tuun nyt ravissa pikku ristikoita. Ja ne oikeesti kiljuu ja huutaa, niin... Älkää kiljuko! Älkää kiljuko! Laka! Hop! Hyvä! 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 Noin mä menin noin esteitä loppuun, niin nyt tehdään loppuravit ja nyt. Ihan tämmöstä rentoa ravia vaan. Mä annan Daisylle nyt vähän pitempää ohjaa kuitenkin. Ihana poni. Näin. Mennään vaan tälleen. Tossa on mun vaari upeasti. Noin. Mä menen nyt loppuravit ja käyn nyt loppuun. Noin. Mä oon nyt kävellytkin aika kauan jo, niin aletaan pikkuhiljaa lopettelemaan. Hieno poni oli. Joo. Hyvä. Nyt mä sit nousen alas. Apua. Poni ratsastettu ja tosiaan mä nyt ratsastin. Siis meillä on nyt siis tosi iso kenttä, niin ja siis täällä on kaikkea ruohoa ja kaikkea, niin tää on vähän niinku laissa samalla. Niin mä jätän hepat kentälle, koska tää on siis ainuttu sekoiluja ja tälleen. Niin mä varustan Daisyn pois tässä. Otetaan eka suitset tietenkin. Kuolaimet saa pois suusta tämä poni. Ja sitten tämä auki. Noin. Mä nyt siis jätän Daisyn tähän ja tuon Ladynkin tähän, koska siis sen hierojen... Tai no... Itse asiassa mä voidaan kyllä hakea siis, kun se hieroja tulee. Älkää kiljuko! Niin, joo. Mä varmaan... Mä ehkä lästetän vielä myöhemmin, niin mä en nyt niputa noita. No ihan sama. Noin. Mennään ottaa vielä satula pois. Ja oikeesti tosi rasittavaa, kun noi kiljuu. Noin ärsyttäviä. Oikeesti nyt pakko kiljua. Noin. Otetaan tää pois. Tosiaan mä jätän Daisylle ton riimun päähän. Mä tuon sen kohta. Mut mä en laita sille laitulle vielä karvariimua, koska tänään on kuitenkin aika kuuma. Niin mä nyt en laita sille karvariimua. Niin tosiaan, mä nyt laitan Daisylle tän sen toisen riimun, mikä nyt on ollut Ladyllä käytössä. Mä laitan tän nyt Daisylle tonne laitsalle. Toivottavasti se ei spukita, kun mä yritän mennä tonne. Hei, poni. Apua, noniin. Laitetaanpa tämä nyt päähän sulle. Sulle kuule poni. Poni rakas. Oi, tosta. Ja sitten tämä lukko tietenkin toisinpäin. Noin. Riimu päässä. Mä otan vien tän raipan vielä pois. Ja mä vien Ladyn tonne laitsalle Tepan kanssa. Ja tosiaan siellä tulee tänne kierreä, mutta Ladyn saa kuitenkin aika helposti tästä kiinni, niin ei siinä mitään ongelmaa, että mä vien sen nyt sinne laitsalle, koska tulee kuitenkin vasta myöhemmin se hieroja, niin joo. Okei, mä nyt vaikka käytän Daisyn riimun apua, kun se ei oo tossa niin kiinni, niin
puni kiinni ja viedään se laitumelle. Mulla soitti äsken eläinlääkäri ja se sanoi, että se, koska mä olin siis varannut Leidin tuolla turvalla ajan ylihuomiseksi, niin sanoi, että se on, siellä ei muuten onnistu paitsi tänään niin kuin nyt äsken, niin se kävi laittaa Leidille tämmösen niinku siteen tähän niinku turpaan, kun sillä on siinä turvassa se. Ja siis Leidi voi ihan normaalisti syödä ja juoda, mutta se kävi laittaa sen. Tosiaan piti hakea Leidi pois laitsalta, niin tälleen tähän. Ja siis se side on vähän tuolla, miten mä voisin kuvata sen? Se side on myös tuolla niinku suun sisällä tai jollain. Niin, siellä on niinku semmoista juttua. Niin, joo, viedään Leidin nyt takaisin laitsalle. Toin Leidin tähän Daisyn viereen laitumelle. Otetaan tää naru pois ja siis mä jätän hepoille laitumelle riimut, koska kun ne on ollut laitsalla, niin ne on vähän vaikea hakea sit sieltä, varsinkin Daisy on aikamoisella potku päällä. Niin mulla on siis jotenkin hepoilla riimut päässä. Niin sepet ponit laitumella. Ja siis se eläinlääkäri kävi myös kattoo tätä. Ja sanoi, että toi pinteli oli tosi hyvä, että siihen ei tarvitse mitään edellistä sidettä laittaa, kun toi on niinku just hyvä. Niinku se hoitaa hommansa tai silleen. Niin tässä on aika lailla tämän päivän video. Mä vaan käyn nopeasti laittaa noille hepoille tonne laitsalle sitä vettä ja tälleen. Niin joo. Tehdään vielä se ja sitten sen jälkeen lopetetaan tää video. Joo, lisätään sinne vielä vähän mässiä. Mä tein tän jo, mutta siellä oli vähän. Mä laitin siihen vähän mässiä, niin laitetaan vähän lisää mässiä sinne. Ehkä ton verran. Ja sitten laitetaan sinne suolat ja kaikki tällaiset ruuat, koska mä en siis erikseen kun ne on laitsalla. Ja mä en erikseen anna niille ruokaa, koska mä laitan aina niiden mässiin sinne, niin kuin kaikki ne. Ja tähän pitäisi lisätä vähän vettäkin, mutta joo. Otetaan ehkä vielä vähän mässiä, koska kuitenkin, joo. Ja mä siis aina kun tää loppuu, niin mä käyn laittaa sinne lisää, koska tarvii aina niinku mässiä ja juomaa. Ja niinku siinä tulee samanlaiset ruuat, niin sen takia aina pitää laittaa mässiä sinne. Niin, joo. Laitetaan vielä suolat ja muut tämmöset tänne. Mut ennen kuin laitetaan suolat, niin laitetaan kivenäisliuokset. Otetaan 2 pumppausta. 2 pumppausta kivenäisliuoksia, koska joo. Tai ehkä olisi parempi ottaa 30, koska kuitenkin joo. Tossa tuli nyt vaan yksi pikku pois, kun mä olisin painaa tätä tuolla. Nyt siellä on 3. Suurin piirtein. Niin joo. Ja siis kivenäisliuoksissa tulee sinne tommosia hassuja kuplanäköisiä juttuja. Mutta joo. Sitten laitetaan sinne suolat vielä, niin sit siinä on kaikki. Joo, tää suola näyttää vähän tältä, koska tänne on mennyt mässiä tänne suolaan, mutta se ei haittaa yhtään, koska mässiähän me muutenkin tänne laitetaan, niin siinä laitetaan ehkä 3 about suolaa. Tai ehkä koska toi äsken oli vähän huono, niin ja tää myös. Laitetaan vielä 1 tämmönen isompi mitta. Noin. Suola sinne vähän vielä. Koska varsinkin Daisyin, niin siinä oli paljon suolaa laitumella, niin laitan sinne sen takia vähän ekstraa aina. Joo, mä saan ehkä sekoittaa, koska noin kaikki kivenäisliuokset on tässä pinnalla, niin vähän sekoitetaan tällä kauhalla. Joo, nyt se on hyvä. Viedään tämä heille tonne. Tää on ihan hirveän painava. Laitetaan tää vaikka tohon. Tossa on varmaan ihan hyvä. Joo. Mä vien niille vielä vähän heiniä sinne, koska siellä on niinku laidunurmea, mutta ne kuitenkin tarvii ihan perusheiniä vielä. Niin laitetaan niille heiniä tietenkin sinne, koska sitä heinää tarvitsee, vaikka ne on siellä niinku silleen
Tosiaan siis Lady on koko kesänä vielä ollut tyyli Aaron luona. Aara on ollutkin aika paljon reissussa. Niin ehkä varmaan osittain jos sen takia, niin joo. Mut siis mä oon about niinku ton verran heinää about niille sinne tyyliin tohon noin. Heposet on nyt laitumella, riimut päässään, Ladyllä sitomus päässään myös, voi porkoo. Miksi te kireemmällä? Siis tää pitää aina olla kireemmällä Ladyllä. Vissiin mä oon katsonut tätä Daisyllä tai jotain, koska Ladyllä on kaikki aina kireemmällä, koska Ladyllä on oikeesti minipää. Ja siis varsariimu. Ja siis toi Mini Shetland riimukin, mikä on Daisyn, niin se onkin jo ihan valtava Ladylle, mutta mä yritän nyt saada tän kiinni. Noin, mene siitä. Seestä. No. Ottakaa nyt hetki. Sain sen kireemmälle. Niin. Joo, pooneilla on tossa heidät ja juomat ja kaikki, niin nyt mä voin vaan lähteä kotiin ja tälleen. Oli taas kiva kuvata ja tälleen. Moikka!